Moi, täällä on Reino Holopainen ja tänä vuonna Arnold Schwarzenegger täytti 75 vuotta. Edelleen urheilee, edelleen treenaa salilla, ei tietenkään samalla tasolla kuin aikaisemmin. Arnold on tehnyt joitakin nyt semmoisia kommentteja, minkä takia kaikki ei ihan yhtä paljon enää Arnoldista tykkää. Hän teki minusta tosi hyvän puheenvideon venäläisille tästä Ukrainan tilanteesta. Silloin kun tämä sota alkoi, niin tosi hyvä viesti oli siinä videossa. Mutta sitten yksi asia, mistä monet on vähän suuttunutkin, on se, että hän tähän koronarokotuksiin liittyen niin oli sanonut, että screw your freedom. There is a virus here. It kills people. And the only way we prevent it is to get vaccinated, to wear masks, to do social distancing, washing your hands all the time, and not just to think about, well, my freedom is being kind of disturbed here. No, screw your freedom. Because with freedom comes obligations and responsibilities. Vapauden mukana tulee vastuita. Ja tästä oli aika moni ihminen sitten suuttunut tästä. Muun muassa tuommoinen voimamies kuin Brian Shaw sanoi, että Arnold on ollut hänen yksi esikuva. Hänellä on hänen kotikuntosalin seinällä oli kuva Arnoldista. En tiedä, onko hän nyt vielä tällä samalla poikotointilinjalla, mutta tämän lauseen jälkeen hän oli ottanut Arnoldin kuvan pois sieltä seinältä, kun suuttui niin paljon tästä vapauden haukkumisesta. I have trained with a picture or poster of Arnold Schwarzenegger on the wall of my gym basically since I started training because Arnold was a huge influence on me. Now Arnold has made some comments recently and he is free to say whatever he wants to say, but when you say something like screw your freedom, it doesn't sit well with me and I know it doesn't sit well with a lot of other Americans out there and therefore I will no longer be training with a poster of Arnold on the wall of my gym. It's time for it to come down. Mutta joka tapauksessa merkittävä kehorakentaja Arnold aikana oli. Ja ei tietenkään videossa nähdä ihan kaikkea, miten Arnold on treenannut, mutta se mitä nähdään, niin aika semmoisia ronskeakin tekniikoita, pitkät liikeradat, isot painot ja ei mitenkään superhallitusti, vaan vähän semmoinen ryskämistekniikka niin sanotusti on ollut. Ja mielenkiintoista oikeastaan on muuten nähdä muutenkin kuin huipputason kehorakentajia seuraa, vaikka Ronnie Colemania, Jay Cutleria, Phil Heathia ja näitä, niin aika monesti siellä nähdään semmoisia treenimetodeja, mitä sanotaan, että huono tekniikka tai väärä tekniikka. Esimerkiksi se, että pumppaillaan niin kuin semmoisella aika lyhyellä isot painot ja lyhyt liikerataa, vaikka penkki, rintaprässi esimerkiksi, niin ei tehdä tämmöistä täyttä supistusta ja täyttä venytystä, vaan siinä keskivaiheella liikettä pumppaillaan, niin sitä sanotaan, että väärä tekniikka, mutta kyllähän näillä tyypeillä on nämä tekniikat toiminut, että en nyt menisi ihan sanomaan, että ne on väärässä, että siellä voi ollakin, että ne onkin oikeassa. Ronnie Coleman täytti tänä vuonna 58 vuotta ja Ronilla on ollut selkä leikattu monen kertaan. Sinne on laitettu rautaputki, että se selkä ei enää liiku, se on niin kuin paikallaan vaan se selkäranka ja joutuu kävelemään noiden kyynärsauvojen kanssa, jaloista on lihasmassa surkastunut, mutta hän kyllä treenaa silti salilla, tekee sen verran mitä pystyy tekemään ja on sanonut, että on tämmöisistä kantasoluhoidoista muun muassa saanut hyötyä, että niistä ei hirveästi puhuta yleisesti, mutta ilmeisesti nuo kantasolut olisi semmoinen aika hyvä juttu, mitä onko niiden sitten jotenkin kallista tai vaikeaa niitä tuottaa niin kuin isoja määriä sitten, että minkä takia niitä ei yleisemmin terveydenhoidossa käytetä, en tiedä, mutta Roni ainakin sanoi, että on ollut iso vaikutus niistä. Mutta aina tuo selän takia niin kuin vedotaan siihen, että mitenkä Ronilla on kroppa hajonnut sitä treenaamisesta. Ronihan käytti tosi isoja painoja treenatessa
Ja hänelläkin semmoiset aika ronskit, väärät tekniikat. Siis kyllä ne ammattilaisen silmän ne on aika hyvät kuitenkin, että kun hän tekee sitä penkkiä vaikka, niin se ei ole vaan semmoinen, niin kuin, se ei ole semmoista ryskämistä, vaan että se näkee, että se on kuitenkin siellä lihaksilla, kohden lihaksilla hallitusti se rasitus, mutta hän teki kyykkyjä hirveillä painoilla, maastavetoja, jopa dietillä teki hirveitä nostoja. Niin sitten aina sanotaan, että no niin, kahtokaa, miten huonossa kunnossa Roni on, että näin käy, kun treenaa isolla intensiteetillä. Mutta Ronilla ilmeisesti selän kanssa on ollut ongelmia aina. Ja sitten toisaalta, jos mietitään, että onko Ronilla ollut olkapäissä ongelmia, kyynärpäissä, polvissa. Monet paikathan hänellä on hyvässä kunnossa kuitenkin edelleen, vaikka on tehnyt tämmöisiä nostoja. Sitten erityisen hyvässä kunnossa on Jay Cutler. Hän on 49 vuotta tällä hetkellä. Ja hän on ihan niin kuin huippukunnossa edelleen. Ei siellä, en tiedä sen tarkemmin, mutta päälle päin ainakin on tosiaan hyväkuntoinen tyyppi. Että Jay on ihan hyvä esimerkki siitä, että monien vuosien kova kehorakennustreeni niin ei ole hajonnut paikat hänellä kuitenkaan. Sitten Haftor Björnsson, voimamies, on nyt palannut. Hänellä oli tämä nyrkkeily, pieni nyrkkeilyura, kun hän nyrkkeili tuota Eddie Hallia vastaan. Itsekin seurasin tätä jonkun verran. Kaikkia ei edes kiinnostanut koko juttu yhtä. Aika moni sanoi, että ei kiinnosta. Minua se vähän kiinnosti se nyrkkeilyhomma, mutta täytyy sanoa, että enemmän kuitenkin näiden miesten kohdalla niin kiinnostaa ihan tämä voimailupuoli. Että he on kuitenkin voimamiehiä, niin enemmän tämmöinen painojen nostelu heidän kohdalla kiinnostaa kuin se nyrkkeily. Ja nyt Haftor on palannut takaisin tähän voimailuun. Hän on tehnyt, hänellä on tullut ainakin maastavetovideo ja yhdessä videossa teki kyykkyä ja ihan kovat painot edelleen. Niissä on, vaikka nyt on paljon kevyempi kuin oli tuota pudottanut painoa paljon sitä nyrkkeilyä varten, mutta niin kuin minusta kiva näiltä Eddie Halliltakin nyt tulee kaikenlaisia muita panssarivaunulla ajovideoita ja tämmöisiä, että olisi kiva nähdä ihan sitä peruspunttitreeniä. Minkälaisia videoita sinä tykkäät tässä liikuntatreeniskeneessä tällä hetkellä katsoa? Laita alle kommentti, että mikä kiinnostaa sinua. Ja palataan asiaan seuraavissa videoissa. Moi moi!